Melko ihmeellinen tämä uusi sarja. Mutta nyt mennään kahvia. Kuka se siellä? Hehehe. Kahvia koneeseen. Kahvia koneeseen. Kahvia koneeseen. Sieltähän sitä tulee kohta. Kaffeeta koneeseen. Piuha irti. Komeon kelikin. Aurinkokin jopa. Ilta-aurinko paistelee. Kyllä ne vaan nois lumet rupee pikkahiljaa tossa häviämään. Kevättä pukkaa. Kevättä pukkaa. Kevättä pukkaa. Jaha, se tässä. Vähän maitoa tonne kuppiin. Ja vitti ihan mustana. Niin. Sitten kun saatais tää kahvikuppi läikyttämättä tonne olkkariin, niin hyvä tulee. Tai se pyykkikonekin sitä valmistua. Tuli valkeus. Kyllä valmista on. Ja muuta kuin kone nollille. Virta pois päältä. Ja sitten sammuksiin. Vesijohto lattialle. Noin ja toinen kanssi. Noin. Sitten avataan. Ei avatakaan. Ei avata vielä. Se oli se 2 minuuttia turvalukko. Oi. Kohta sitten pyykki kuivumaan. Tälpyy liinavaatteet. Taas menee 1 teepaita sinne mukaan. Joo. Naksahtais nyt toi kansi tosta auki. Ei auke vielä. Ai, nyt aukesi. Umpuset yritetään kohdalle. Noin. Riskutajalla. Siellä on. Enempää ei näytetäkään. Sitten lähdetään kahvijuontiin vähäksi aikaa. Kaffajuonti. Kato, näkyy tutunnaikaista videoa. Ei muuta kuin alamme kaffen juonti. Joo. Näin, iltakahve. Ei muuta kuin hyviä kahvihetkiä. Itse kullekin sinne vaan kuvaruudun toiselle puolelle. Näihin kuviin ja tunnelmiin päätämme lähetyksen täältä tähän. Ei muuta kuin hyvää torstai-iltaa kaikille. Ja se on moro, sanoo Tonki. Moro Tonki, moi moi, hilu hei.